nyt on kuule hirvittävä tota, hätätilanne, kun makeisvero nousee 14 prosentista 25,5 Joo, mä näin, näin tämän muutoksen, joo. Tämä on varmaan yksi pahimmista päätöksistä, mitä Petteri Orpo-hallitus on Onko näin? tällä kaudella Onko Merkittävä lovi sun lompakko. Mä en itse osta karkkia juurikaan, hyvin harvoin. niin mä oon käsittänyt, että lähinnä juot sun sokerit. Joo, joo. joo. mutta mä en tiedä, mikä, minkä veron alla se sitten on joku Coca-Cola, mutta no joo, whatever. Semmoinen siis, niin, että veroja pitää nostaa varmaan, jos me pitää saada tuota niin kuin lisää tulopuolta valtion budjettiin. Niin mä, siis mä ymmärrän totta kai, että makeisteollisuus, eihän kukaan nyt haluaisi tavallaan, että just sun teollisuuden alle tulee joku lisävero, joka todennäköisesti vaikuttaa myyntiin. Senhän tietysti ymmärtää, mutta että jotenkin, eikö se tavallaan ihan hyvä? Siis jos ajatellaan nyt ihan niin kuin kansanterveydellisesti, niin kuin monessa muussa asiassa ajatellaan, että meillä on niin kuin kulutustottumuksia, Ohjaavaa, ohjaama, ohjaamaan pyrkiviä veroja, niin en mä nyt tiedä, miksi makeiset pitäisi olla jossakin erityisessä. Ne on ollut siis elintarvikkeverotuksen verotuksen tätä. No, musta tämä <tot> on aika johdonmukaista. On, on. Ja siis en mä ihan oikeasti tätä kritisoin, että mä oon ihan samaa mieltä. Että se, että kyllä mä nyt ymmärrän, että se harmittaa, joo, mutta se, että jos sun tuote on vähän semmoinen niin kuin kuitenkin kyseenalainen, että niin kuin jos me nyt ihan puretaan osin, että mitä se makeinen on, niin se on semmoista niin kuin teollista sokeroitua sontaa, mikä ei tee sun kropalle niinku yhtään niin. mitään hyvää. Tästä kyllä henkilökohtainen huomautus. poissulkien suklaa, jolla on siis todellakin terveysvaikutuksia. Niin. Mutta siis niinku ylipäätään, että et makeinenhan on usein, jos puhutaan vaikka irtokarkista, niin sehän on tämmöistä siannahasta keitettyä, <laughs> <laughs> niin kuin sellaista elintarvikeväreillä värjättyä. Sehän ja ja vegaanilta. Ja teollisella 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 valkastulosokerilla makeutettua tällaista niinku mönjää, mistä on tehty sitten kivan mallisia jotain klönttejä. Niin. niin. Niin tota, että eihän se nyt tee meille mitään hyvää ja mun mielestä kun verovaroilla maksetaan meidän kaikki yhteisiä asioita, niin mm -hmm. sitten myös se, mikä, mistä niitä verovaroja, tai mihin niitä paljon kuluu, niin kuin meidän nimenomaan tämä terveys, Joo. niin kyllä sitten mun mielestä pitää kompensoida, että se se niin kuin asia, joka niitä verokustannuksia, tai niinku kansantaloudellisia kustannuksia aiheuttaa, niin sitten sen pitää mun mielestä jotenkin kompensoida. Niin, kyllä, kyllä, kyllähän näin toimitaan vaikka käsittääkseni nyt tupakkaveron suhteen tai alkoholivero, että, kyllähän siinä ajatellaan, että se on myös tietynlainen haittavero ja sitten se verokertymä niin kun, allokoidaan jollakin tavalla ainakin niin sitten näiden haittojen hoitamiseen. Niin en mä nyt just, niin kuin sanot, sä totesit ja mä totesin, niin eihän tämä nyt eroa tavallaan siitä silleen mitenkään. Niin, ja sit... Mutta mut, sitten voi spekuloida, että et, et nythän tässä sitten alkoi heti niin spekulaatio siitä, että, voiko tätä jotenkin kiertää. mä en tiedä, että voiko tätä kiertää. Niin kiertää, että, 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 tota, <coughs> että mitä, mitä kaikki, miten se makeinen niin määritellään mm. ja tälleen. Ja totta kai mä nyt ymmärrän, niin kuin, että jonkun Fatserin tai isojen yritysten tai minkä vähän pienemmänkin makeisalan yrityksen niin kuin, ärsyyntymisen. Totta kai mä ymmärrän sen, mutta sit, niin kuin Joo, mutta mä, ja mä ymmärrän sen, että he katsoo sitä koko sen teollisuuden näkökulmasta, mm. sitä asiaa, mutta jos mä katson nyt tällä yksittäisen kuluttajan näkökulmasta, niin. niin jos se kolmen euron karkkipussi maksaa sitten kolme euroa niin ehkä mun karkkipäivä ei sitten kuitenkaan kaadu siihen. No ei, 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 ja, mutta sitten, että varmaan se on niin suurkuluttaja se vaikuttaa, että mun on tosi niin kuin sattuneesta syystä, kun sitä karkkia ei tule kulutettu, mutta näin kun sä sanoit sen näin, että, että jos ajatellaan se perinteinen lauantai-pussityyppinen juttu, niin näinkö hän kenenkään maailma siihen kaatuu. Voi tietysti olla, että kaatuu, mutta sittenhän voi ostaa vähän pienemmän pussin myös sekin yksi vaihtoehto. Tikkarin. Tai tikkarin, joo joo. Täs tasan ei mennä allekaan, niin. on tasa uuden merkityksen tässä. <coughs> Niinpä, kyllä. Joo, sitten oli hauska, mä en tiedä, aina, aina urjalla makeistu, kun joskus aikaisemminkin kunnostautunut tämmöisissä poliittisissa kannanotoissa, niin nythän niillä oli tota persus makeissekoomus <coughs> niminen tota, karkkirasia tullut markkinoille, joka on niin mun niin kuin, äh, arvostan tällaista luovuutta. Ja niin kuin, hy, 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 hauska protesti. Kyllä, vähän niin kuin Riikka Purran Niin, niin oliko semmonenkin tuosta... semmoinenkin ollut? Joo, no, semmoinen, no, okay. semmoinen mitä Riikka Purra kyllä mainosti. No, joo, jo. joo, mutta kaikenlaiselle luovuudelle tässä on niin kuin tilaa. Joo. Eikä, ja sitten taas sekin, että niinku tätä kritisoitiin vatserin to, toimitusjohtajan toimesta esimerkiksi niin, että tuskin se nyt ohjaa ihmisiä niinku terveellisempään suuntaan. No en mäkään sitä nyt usko, että jos mä nyt ihan hirveästi haluan sen pussille se vetää sitä sokeria, niin kyllä mä sitten vedän sen, että maksaa sen 30 senttiä enemmän tai ei. Mm. Mutta sitten taas siinä tullaan niinku siihen, että et jokainen yritys puhuu nyt sitä vastuullisuudesta. Mun mielestä mm. on sitten taas niin kuin ehkä siellä sitä vastuunkantoa, että meidän tuote nyt ei ole mitenkään kauhean vastuullisesti perusteltua. Niin, niin, niin. Niin, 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 niin sitten me vaikka tätä kautta niin kuin... Niin, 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 kun... ei, niin, ei, nyt, ei nyt aleta tavallaan niin kuin, en halua alkaa saivartelemaan, mutta tosiasia on se, että makeisia sä et tarvitse eläksesi. Se ei ole mikään perustarve, niin kuin että, että mä ymmärrän, että jos vaikka vihannesten verotusta yhtäkkiä nostettaisiin, niin se olisi mun todella legitiimi, niin kuin argumentti sanoa, että tämä että että, että on huono juttu, tämä on kansa. mutta kun tässä ei tavallaan ole, niin mä en okei, okay, mä ymmärrän, että se yritystoiminta voi siitä kärsiä, mutta sitten tavallaan kun me, me verovarojen kustannetaan kaiken näköisiä asioita, niin se pitää jostakin se raha ottaa. Musta on ihan loogista, että kun makeiset ei ole tarpeellinen asia, vaan ne päinvastoin aiheuttaa hampaiden reikiintymistä, vaikka mä en tiedä, miten se diabetes toimii, kuinka paljon makeisia on niin jäävässä akarillisen kanssa tekemistä, vissiin jonkun verran, niin on tämä tavallaan ihan niin kuin, looginen juttu. On se. Siis se on todella looginen. Ja sitten nyt kun sen sen nämä vihannekset tähän pöydälle, niin, niin. niin mua niin on pitkän aikaa ärsyttänyt se siis vuosia, vuosia. Jotkut asiat siis mietin niin, nii, vuosia. Okay. Niin tota, se just, että et ollaan niin tosi huolestuneita tästä kansanterveydestä mm. ja miten suomalaiset lihoa ja kuin mones nainen on jo ylipainoinen ja kakkostyypidiabetes alkaa olla suurin piirtein niin kansantautia. No, kyllä se on, Joo, olen ollaan, ollaan tosi huolestuneita. Mm -hmm. Mutta sitten kun sä meet kauppaa mm -hmm. ja sä teet niitä valintoja sit siellä, että mitä pitäisi syödä. Niin. niin tota, jos sä ostat pussillisen niitä pakaste ranskalaisia ja sen niinku, nakkipaketin niin, siitä, niin, niin, joka on tehty jostain ihan jämälihasta. Niin, niin, niin. Niin sä pääset sillä huomattavasti halvemmalla, kuin se, että sä ihan oikeasti teet sen monipuolisen ruoan ja sen salaatin. Että sekin, että en mä tiedä, olisiko se kauhean väärin, että sun tekee mieleen jotain makeeta, niin sitten olisi vaikka halvempi ostaa se kirsikkatomaattirasia ja vetää se naamariin kuin se karkkipussi. Että se, niin ehkä tämmöisellä voitaisiin ohjella. Niin, hinnalla. vois. vois. mutta kyllä tästä tulee niinku mieleen se taas, että mä olen nyt vähän spekuloimaan, että mihin tämä voi johtaa, että syntyykö tässä niinku karkeille vaikka pimeät katumarkkinat ja alkaako Viroon karkkiralli, niin kuin, että, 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 tässä voi syntyä ihan uusi ilmiö, että se voi olla, että, että vaikka matkailuala voittaa tässä paljon, koska lähtee hakemaan rajan takaa karkkia. Ei nuuskaa, vaan karkkia, eikä nikotiinipusseja, niin vaan karkkipusseja. Ehkä se on kuitenkin pienempi paha, että diilaaminen vaihtuu, niin kuin tämmöisen irttari. Niin, tuolla karkkia karkkia on omat, Tota, karkkikanava. Niinpä, Joo, ja ehkä pitää taas perustaa joku oma virkamieskoneisto, että no se, kun ennen keitettiin pontikkaa mettissä, niin nyt mm. siellä on ne sijannahat tulilla. Ja niin kuin. Joo, siis et ennen kaikkea, että et, et jos tästä syntyy jotain nyt valtiolle jotain lisätuloa tässä näin ja ehkä säästetään jotain eh, pitkällä aikavälillä jotain sairauskustannuksia, niin ehdottomasti pitää perustaa joku ministeriö ja mielellään joku työryhmä ja mielellään pari hanketta sen ympärille, että me varmasti saadaan se raha kulumaan. Jo, Se, niin, muuhun. Joo, ja sille etupainotteisesti. Niin että ja, ei, ja saadaan taas pari, pari kaveria tuonne valtiolle töihin loppuelämäksi. Se voisi kyllä. olla hyvä. Kyllä, mutta tuosta on nyt pakko kyllä vähän antaa tota propseja hallitukselle, että ilmeisesti virkamieskoneisto ollaan nyt pienentämässä, että eipä ruveta me nyt kaksi luomaan sinne mitään uusia paikkoja. Ei, no mä vaan heittelen, mä vaan kreaan täällä, että miten me voitaisiin kuitenkin pitää tämä tää mahtava 705 000 vahvoinen tota, öö valtiolla tai kunnilla tai julkisella puolella olevien työntekijöiden niin kuin armeija pystyssä. Niin, vahvana. Kyllä. kyllä, ja, kyllä. ja kasvusuuntaisena. Nythän on sitten ihan vaakalaudalla, kun Fatser, tota, suunnitteli Lahteensa suklaatehdasta. Okay. Nyt on vähän nekin investoinnit jäässä, että kun tämä on nyt niin epävakaa ympäristö, eli teollisuudelle toimii, kuin yhtään että mikä vero sieltä hmm. sitten yhtäkkiä keksitään, vaikka ensi hallituskaudella. Niin kyllä nyt on tosi... Laittaa nyt vain miettimään, että, että kun nyt puhutaan tästä tosiaan Kuluttajan, yksittäisen kuluttajan kohdalla tulevasta himpa, hintapompsusta, juh, juh. joka on vaikka se kymmeniä senttiä, 30 senttiä. niin et, et Jos se nyt on noin herkillä se, se ala ja niin. lähdetäänkö investoimaan, niin. Niin, mm. niin, no, en, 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 <suss> niin vaikea, vaikea sanoa. Ei, ehkä voi, niin voisi olla, että et, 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 joku tietty varovaisuus, mutta ei niin kuin, että, että mihin tämä tilanne nyt lähtee kehittymään. Mutta jotenkin mä olisin taipuvan, ajattelemaan, että niin kuin sä sanot, ja, ja mä kiitettäisin varmaan taisin yhtä mielipiteeseen, että että just se ei nyt varmaan siihen kuluttamisesta oikeasti vaikuta niin paljon. Et niin. Jos olet joku heavy useri, että sä vedät niinku 100 kiloa viikossa, niin silloin voi vaikuttaa. Mutta silloin mun mielestä sun kuuluukin, sun kuuluukin Joo, maksaa jo. silloin enemmän kyllä, kyllä. eroja, koska sitten todennäköisesti sä käyt yhteisellä laarilla, koska kyllä. sä rasitat kansantaloutta. Kyllä. Et harvassa on ne onnelliset, jotka voi vetää kaikkea. Joo. Ilmeisesti kuulut niihin, missä Joo. ei hirveästi näy eikä Joo. tunnu mikään, mutta meissä muissa, niin tosiaan se on, mä katson sitä karkipussia päin, niin mähän lihon siis no, okay, niin, okay. jo okay. siitä. True Jotenkin uskaltaisin väittää, ee, tota, mä en tästä, tästä Lahden lahteen suunnitellusta, karkki- tai Mages tai fatserin tehtaasta, suklaa, okei, okay. niin tiennyt mitään, mutta jotenkin uskaltaisin väittää, että eiköhän se sinne tule. Niin sitten jotenkin tulee vaan se, että et kyllähän sitä nyt on semmoisia aloja, en nyt rinnasta makeisteollisuutta ja turkistarhoista vaikka. Joo. Mutta onhan niinku, on semmoisia aloja, että mitä puolustellaan sitten niillä vaikka työpaikoilla. Työpaikat on tärkeitä, joo. Mutta jos se Toiminta nyt on jotenkin kyseenalaista tai, tai aika vaikea niin mm. puolustella, tai vaikka se tuote ei ole oikeasti ihmiselle hyväksi, niin mielestäni se on sitten taas vähän väsynyttää, että aletaan niitä työpaikkoja pitää jonnekin niin panttivankeina mm. siinä kohtaa mm. ja, ja jotenkin kiristämään, että jos, mm. jos te teette tuommoisen korotuksen, niin sitten eipä olekaan ihmisille töitä. Niin just, niin just. Toisaalta sitten taas tietysti, että, että sitä kautta se luo kyllä enemmän työpaikkoja, myös joku tämmöiset makeistehtaat. Mm. Että kun sitten saa, saada sinne, kato lisää painetta, tarvitaan hoitajia ja muita, mutta se ei nyt kyllä oikein ratkea, kun se on, mä nyt <coughs> koitan tätä kuoppaa syvemmäksi, koska se on niin syvä jo, että, <coughs> niin. että tota, mut silloinhan me siinä lapsettomuus, kun juteltiin lapsettomuudesta, niin ehdotettiin tätä veroa lapsettomille, joo. ja, ja sehän nostatti siis mm. hirveästi sydämen sy, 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 tykytyksiä, okay. joo. Mm. Ja, ja, tuli pahottuneita mieliä, koska me hyvin ryppyotsaisesti näistä asioista. Niin sarkas, on vaikea. Joo, lailla. se on vaikea ymmärtää, joo. Mut, ja nyt mä menen siis taas sinne, sarkas. sinne rajan toisella puolella. Sisältövaroitus. Joo. Niin ei kun mietin sitten vaan, että jos sä oot tosi heavy user, niin sitä mä en tiedä, miten tämä nyt taas rajattaisi. Tää on nyt vähän tämmöinen epä- tai keskeneräinen ajatus. Joo. Niin että pitäisikö sitten, että jos sulla on sitten joku itse aiheutettu diabetesta joku, niin hmm. et muistan tuossa nyt Tämä on noin pari vuotta sitten, kun puhuttiin ihmisistä, että jos he vaikka suostu ottamaan tiettyä rokotusta tai jotain mm. tällaista, että heidän täytyisi itse vastata omista sairaanhoitokuluista ja tällaisista, niin, niin, niin mun mielestä tämäkin on nyt vähän tämmöistä taas kaksinaismoralismia, että yhtä lailla me voitaisiin ihan mistä vaan sanoa, että jos saat oot aiheuttanut syömällä diabetekseen tai sä oot alkoholisti mm. tai, tai sä oot vetänyt röökiä ja sulla on tullut siitä joku keuhkosyöpä mm. tai joku, että ehkä siihen pitäisi sitten siihen makeiston ost ostoa vaikka liittää joku tämmöinen, että kassalla sitten kilataisi joku ekstra niin, maksu. Että. Niin, tuossa on vaan, että alkaa mennä siihen niin Kiina hommaan siihen, että ne on niin sosiaaliset pisteet tai niin niin. niin että on toi vähän, ymmärrän mitä tarkoitat, mutta tota, mä en ehkä tota totalitarismia kuitenkaan haluaisi tänne. Että. Ei mäkään en halua, <laughs> mutta se tää on, tää <laughs> niin kuin uusi. Ai niin, sitten olikin sitä <laughs> sarkasmia, voi vitsi. Ei, mä kun, menin ihan miinaan. Mua, niin kuin, ha, mua iten iten niin kuin naurattaa se, että mä sanon joskus jotain ja sitten joku sanoo, että se on vokee tai Joo. näin. Ja sitten tässäkin, että mä oon niinku todellakin kaikkia totalitarismia <coughs> vastaan. Ja sitten mä aina sanon jotain ja sitten se onkin sitä. Että mä, <coughs> niinku, et mä jään itselleni kiinni tällaisista, että mikä mun niinku todelliset, ehkä mä oonkin joku kaksoisagentti tai tiedä, joku tämmöinen, <coughs> mikä putinisti, mutta sitten niinku vähän eri vaatteissa. Että sitten mä aina Luon tällaisia skenaarioita ja ajan niitä. Putin, Putinisti puputysti <täly> <täly> Joo, just tämä. Kyllä, se on varmaan se mun uusi titteli. Sopii. Pidetään herrat herroina ja rengit renkeinä.